Moi kaikille! Mennään syyskuun viimeistä päivää ja ollaan kameran kanssa saavuttu Skinnarilaan Visma-areenalle. Täällä alkaa tänään OP Etelä-Karjalan maksuton liikuntakoulu 5-9-vuotiaiden lapsille. Joka lauantai tunnin verran liikunnan riemua. Lähdetään tässä vaiheessa katselemaan ja kuuntelemaan tämän ensimmäisen kerran tunnettiin. Ensimmäinen lasten liikuntakoulu kerta takana. Meillä on tässä Aksel haastattelussa. Oliko Aksel kiva? Joo. No mikä oli kaikista kivintä? No pelaa fudista. No tykkäsit siihen, että Hippo oli mukana. Joo. Tuutko ensi viikolla uudelleen? Joo.